Tuskaa odotellessa, siis raskaan musiikin ensi viikonlopun festivaalin alla. Nämä hevin heviuserit jaksavat olla kiinnostuneita myös musiikin muistamalla. Metalli alastui 70-luvun syrjässä Britanniassa. Sitten metallimusiikista tuli alalajeinen osa kansojen kulttuuriantropologiaa, jota tulkitaan tietysti Suomessa. I know a lot of friends of mine that come to Finnish because Naivit is from here. Come to Finnish because Children of Bodom is from here. You have a really important band and I really like it too. So it's a good influence to my music. Seitsemänkielisen kitaran taituriin luennoi näin. Hän haluaa kuulostaa chiinalaiselta. In metal, sing. We don't have the identity. We copy all the stuff around the world. So our identity, you know, our folk music. Rockmusiikissa kansallinen identiteetti on hyvä asia, eikä sitä pidä sotkea politiikkaan, sanoo tutkija. Jos Kalevala on ollut vahva inspiraation lähde, se on sellainen metallikulttuurillisen alan positiivinen asia. Sitten jos sieltä syntyy jonkinlainen tämmöinen white power Kalevala, ja se yhdistyy johonkin poliittiseen tai hyvään toimintaan, niin sitten on vahva teillä. Metalliseminaarin seppä tietää, miten suomalainen eksotiikka myy. Ja nyt tilanne vähän huolestuttaa. Kun nämä kaikki meidän tämänhetkiset isot nimet alkaa olla jo niitä 20 vuotta. Damn. Damn. I know, that sucks.